Tänään olemme Jääskelän maatilalla Kuopiossa. Tarkoitus olisi tutustua siihen, millaista olisi tehdä TET-jakso maatilalla. Maatilalla riittää monenlaisia työtehtäviä. Valtaosa niistä on sellaisia, joihin myös tettiläinen pääsee mukaan. Vasikoiden hoito on usein navetan mieluisimpia puuhia. TET-jaksolla pääset juottamaan vasikoille maitoa, kuivittamaan niiden karsinoita ja myös rapsuttamaan ja hoivaamaan pieniä tulokkaita. Maatilan monet työtehtävät ovat automatisoituja. Tässä jaetaan lypsylehmille apetta, mitä ne syövät niin paljon kuin jaksavat päivittäin. Tärkeisiin työtehtäviin kuuluu myös parsien kuivittaminen ja puhdistaminen aamuin, illoin ja aina silloin, kun huomaa, että ne ovat likaisia. Lisäksi navetalla kulkiessa tarkkaillaan eläinten hyvinvointia ja niiden liikkumista ja käymistä lypsyrobotilla. Lehmä juo 200 litraa vettä päivässä. Sen takia on tärkeää, että juoma-altaat ovat aina puhtaita, että se saa puhdasta vettä riittävästi. Lypsyrotuja on paljon erilaisia. Tämä upseerilehmä on Holstein-rotua, joka on yleisin lypsyrotu. Tässä on Eissire-rodun edustaja, joka on Suomessa toiseksi yleisin lypsyrotu. Kesäisin lehmät pääsevät ulos vapaasti päivin ja öin. Talvellakin niitä ulkoilutetaan useampana päivänä viikossa. Navetalle ei kannata tulla ihan niissä parhaissa vaatteissa. Paras vaatetus on haalari, turvasaappaat ja jonkinlainen päähine. Maatilalla on paljon erilaisia konetöitä. Traktoria pääset ajamaan, jos sinulla on traktorikortti, jonka voit hankkia 15-vuotiaana. Tettiläisen työpäivä kestää 6 tuntia. Se pitää sisällään myös ruokatauot ynnä muut mahdolliset tauot. Ruokailu kuuluu normaalisti tettiläiselle tilan puolesta, mutta yöpymismahdollisuutta voit kysyä jokaiselta tilalta erikseen. Normaalisti työpäivä ajoittuu kello 9 ja 15 välille, mutta voit sopia tilan kanssa myös erilaisista työajoista. Jokainen tila on erilainen riippuen tilakoosta ja tuotantosuunnasta sekä tilojen omistajista. Työtehtävät voivat siis vaihdella hyvinkin paljon eri tilojen välillä. Tervetuloa TETtiin maatilalle. Maatalousala tarjoaa enemmän kuin arvaatkaan erilaisia kouluttautumismahdollisuuksia.